Se on Robin Staudinger kryptoverotus.fi-palvelusta tässä moi. Tällä videolla mä näytän sulle, miten sä saat Kvarnax veroraportin helposti haettua kryptoverotukseen, jossa sä voit tehdä veroilmoituksen todella helposti. Ekaksi mulla on avattuna täällä oikealla kryptoverotus.fi ja sieltä mä valitsen Kvarnaxn, jolloin mulle aukeaa nämä ohjeet tekstinä. Ja ohjeet kertoo mulle, että mä kireudun tänne Kvarnaxään, joka mulla löytyy jo avattuna täällä vasemmalla. Ja sieltä mä valitsen raportit ja löydän kryptoverotus veroraporttitiedoston. Ja tämän mä haluan ladata. Ja tallennan sen, jolloin mä voin tuoda sen tänne suoraan vetämällä kryptoverotukseen. Noin helppoa se on. Seuraavaksi sä voit tuoda lisää tapahtumia muista pörsseistä tai sitten jatkaa verojen laskentaan. Tää oli tässä. Morjes!